Moi, mä oon Neva ja täällä mä oon Minecraft-videon. Tässä videossa mä opetan, miten erilaisia lamppuja voi käyttää. Alkaa nyt. Jos ne, jotka kaikki on ollut mun videolla kattonut mun videoita, niin tietävät, että tuo on Mobiareena ja niistä voittaneet koirat on päätynyt tonne. Ekan endivideon, no sitä ei ole. Täällä on nyt, mä mietin, että nämä on ihan kivan näköisiä näin. Mä voisin tehdä tästä vielä joskus paremmin. Tähän voisi tehdä jonkunlaisen palolattia. Ja sitä me katsotaan tänään. Tänään mä ajattelin rakentaa, näyttää pari lampputaktiikkaa ja uudet lamput. Sekä näyttää, miten niillä rakennetaan tähän. Voisin vaikka testata nyt aloittaa. Aloitetaan siitä, että kaikki tietää, että mun normaali soihtu näyttää tältä. Sitten on semmoinen sininen soihtu, mutta nykyään on myös tämmöisiä vihreitä soihtuja. Nämä kaikki on soihtuja. Sitten on glowstone. Jos sen viereen laittaa lehden, niin näyttäähän se aika kivalta. Mutta niin. On myös mahdollista sytyttää lamput eri aikaan redstone. Laittaa redstone ja sit säätää näitä. Näin. Maksimi. Silloin tää kaikki syttyy eri aikaan tästä. YKK. Ja samoin myös kato. YKK. Ne syttyy ihan eri aikoihin. Minä myös tykkään tämmöisistä lampuista, niin niitä mä ajattelin käyttää sitten, kun mä korjaan tonne. Itse asiassa sitten se on nytten. Mun pitää vaan mä pelaan muulla laitteella Minecraftia, niin sitten tämä voisi näyttää vähän. Mä en osaa kauheasti mitään, mutta mä silti aion näyttää teille mun tietämyksen, koska sitä ei laita mitään. Elikkä sopiiko keltainen, vihreä vai pinkki? Mä laitan keltaiset, koska näissä on jo valmis keltaiset. Ja tässä voi kestää hetki, koska mä en osaa nopeuttaa. Niin eikö tää näytä paljon paremmalta? Mä voin jatkaa tän joskus sitten jälkeen, mutta tästä tulee paljon hienompi. Samoin tästä lattiasta, jos mä käytän näitä, jotka jäi yli näitä välejä. Minä tykkään näistä lampuista ja ne näyttää varsinkin hienolta yöllä. Paitsi että siitä puheen ollen yöllä taas loppuu. No, seuraavassa videossa kun mä näitä näytän, niin tää lattia on valmis. Ja no se on myös valmis se lamppu. Ja mä taidan tehdä sen heti tässä videossa jälkeen, mutta mä en edes tiedä, mitä mä voisin tähän jatkaa. Mut yhden asian mä kerran. Nämä kaikki lamput näyttää hienolta vain ja ainoastaan yössä. Niin laittaa tänne uudestaan yö. Jos et tiedä, niin chatista voi väittää joskus, että mikä on niinku aika. Nyt täällä on yö. Ja tänne ei silti tuu mitään monstereita, koska paitsi nämä. Koska tulee valoa maailmaan. Uhi. Nytten mä voisin alkaa lopettaa, mutta jos et tienneet, niin mun lempiväri on vihreä ja mä käytän eniten vihreitä soihtuja. Joten, no, kiitos tästä videosta ja moikka!